Kukaan ei tiedä, miten me tulimme tähän maahan. Maahan täynnä taikuutta ja vaaroja. Tuo on isäni, Dangbrohin kuningas. Siinä ovat veljeni, ne pikkuriiviöt. Ja tuossa on äitini. Hän haluaa määrätä ihan kaiken elämässäni. Hieno neiti ei tuo aseitaan pöytään. Äiti! Hän ei tottele minua. Minä olen nyt Merina. Puhu minulle. Mä en mene naimisiin, vaan ratsastan laaksoon ja ammun nuolia auringonlaskuun. Esikoisten tulee kilpailla kauniin neidon kädestä. Minä kilpailen omasta kädestäni. Ammuta vielä yksikin nuoli. Mihin minun pieni tyttöni katosi? Tahdon taian, joka muuttaa kohtaloni. Selvä. Mitä pahaa nyt voisi sattua? Jos voisit muuttaa kohtaloasi, tekisitkö sen?